Ja kas näin ollaan saatu Emma Santamäkin haastattelu pisteelle. Emma, lukema tietysti taululla on tyly, mutta miten vetäisit matsia yhteen? No, en mä tiedä. Aika huono aikapuoli aika meiltä ja vähän todella laimeita, niin kuin, laimeita tekemistä sanoisin. Et toka puokki vähän pystyttiin parantamaan ja sitten siinä tuli sellainen eka häslinki maali, joka sitten lamautti taas tekemistä, että ei voi kyllä olla tyytyväinen. No mikä siellä kaljaksi on sun mielestä jäistä piippu? En mä tiedä, me ei saatu palloja omille, me ei otettu palloja haltuun ja se oli vähän sellaista roiskimista meidän puolelta ja Ollan sai vyörytettyä sit hyökkäyksen perään ja jäti ehkä vähän kitiseen tuomarille, niin ratkaisi ne tilanteet sitten. No aika korkea intensiteetti pelissä kuitenkin oli alusta lähtenyt sanomia. No joo, oli kyllä. Ja silleen hyvä taistelu kummiltakin joukkoilta. No jos jotain voi teidän joukkoista sanoa, mitä ainakin tällä kaudella teidän pelejä on nähnyt, niin ei se kyllä työ moraalisteilla kiinni jää, että yritystä on muuta. Miten noin muuten pelillisesti, niin tulokset varsinkin täällä kotona on ollut aika heikkoja, niin mistä sun mielestä johtuu? No meidän pitäisi ehkä osata paremmin lukea niitä tilanteet, koska pelataan ykkösellä ja koska on oikeasti ottaa aikaa haltuun. Ja sitä kautta sit saada sitä pallollista pelaamista paremmaksi. Ei muuta kuin kiitoksia haastattelusta ja Emma Tsempiä. Yes, kiitos.